Jaa, sä tulit jo. Pistin justiinsa tekstarin omalle kummipojalleni, kun oli vähän aikaa. Säälittävän vähän tulee ollut yhteydessä omiin kummiin, lapsiin ja kumminkin. Vaikkei se vaatisi sen enempää kuin aina silloin tällöin pistäisi tekstarin tai messenger-viestin tai vaikka soiton. Tai jos ei mukaan olisi siihen edes aikaa, niin iltarukouksessa aina silloin tällöin muistaisi taivaan isältä pyytää suojelusenkeleitä omiin kummilapsille. Ei se sen kummempaa oo. Hei, tehdäänkö tänään sellainen juttu, että muistetaan omia kummilapsia edes pienellä asialla? Siitä se lähtee.